Malmborg. Tänään meillä on aiheena se suurin niistä kaikista Suomen pientislaamoista. Nimittäin tänään me ollaan menossa Kyrölle visiitille. Mennäänpä tässä siis Kyrön Helsingin toimistoon ihmettelemään, että mistä nyt nämä Kyrön miehet on tullut, miten niistä tuli näin kovia ja mikä se olisi niillä tulevaisuudessa. Joo. Markkinointi on niin kieltämättä kaikissa suomalaisissa tislaamoina keskuudella se paras. Te olette sitä priimaa, te olette niin the number one in that race, mutta niin onko teidän tuotteet Suomen parhaita? Kyllä on. Toki, no tietysti se, että rupeaa asettelemaan makuja niin kuin täydelliseen järjestykseen, on aina, se on aina subjektiivista, että mikä maku on paras. Mutta toistaiseksi me ollaan ainoa suomalainen tislaamo, joka on voittanut kansainvälisen kilpailun tuotteellaan. Gin tonicissa. Nimenomaan gin tonicissa. Ja Napue pärjäsi, sitä me ei kauheasti uutisoitu, mutta se sai San Franciscossa kultaa. Eli ei voittanut koko sarjaa, mutta oli siellä ihan huipussa. Koska San Franciscohan käy tätä tuplakultaa menetelmää. Joo, kyllä. Tuplakulta, kulta, hopea, pronssi ja sitten osa jää ilman mitalia. No niin. Eli omasta mielestä kuitenkin te olette number one siis kaikissa täällä Suomessa. Ainakin 100% rukiista tehdyissä tuotteissa. Näin. Miten sä sit päässyt käymään näin, että viskimiehistä on tullut tunnetumpia giniteostaan? Niin pääsee käymään, koska emme ole päässeet vielä tuottamaan viskiä. No niin. Uskotte, että teidän viski tulee menestymään yhtä hienosti tai jopa paremminkin kuin Napue? Mä uskoisin, että ja tämä on myös semmoinen, missä me ei pärjätä tietenkään yksin. Eli mä uskon, että suomalainen ruisviski, sillä on ihan täydet mahdollisuudet nousta samanlaisiksi alueeksi kuin vaikkapa japanilaiset viskit tai jenkkiruisviskit tai bourbonit. Toki siihen voi mennä 100 vuotta kaiken kaikkiaan, mutta se on täysin mahdollista. Ja se, mikä ratkaisee sen, että tapahtuuko näin, on se, että kuinka moni suomalainen tislaamo lähtee tekemään nimenomaan ruisviskiä ja toisaalta, että juovatko ne suomalaiset sitten näitä ruispohjaisia jaloja juomia. Onko se kuinka tärkeää, että jos suomalaiset vai josta maailmalla lähdetään arvostamaan? Mä sanoisin, että maailman arvostus tulee kyllä varmasti jossain vaiheessa, mutta jos sitä ei kotimaassakaan juoda, niin sitten on yrityksen tosi hankala ylipäätään päästä sinne maailmalle. Elikkä nyt esimerkiksi Napuen kanssa nähdään jo, mikä on käynyt aika monta kertaa, että me päästään johonkin baariin tai löydetään joku jakelija sen takia, että siellä on suomalaiset käynyt niin monta kertaa kysymässä. Ja sitten me ollaan sitä kautta noustu esille. Eli se suomalaista lähtevä innostus on sitten tarttunut ja auttaa meitä pääsemään maailmaan. On siis todettu, että Napue on erittäin monen kuluttajan mielessä se ainut suomalainen gini. No näin ei tietenkään ole. Että ehdottomasti pitää kokeilla kaikkia muitakin ja valita sitten se omasta mielestään paras. Miten teillä siis täällä suomalaisella alalla tämä yhteistyö on teidän niin kuin top dogin mielessä? Että muut pelaajat on aina sanonut, että ollaan kaikki yhdessä, mutta te olette niin kuin onnistumaan kruisaamaan niin kauas muita eteen, että niin kuin, onko teillä se yhteistyö kaikkien kanssa yhtä tärkeä juttu vai onko te vähän niin kuin, että no, it's nice, but niin kuin, we're doing our own thing and we're doing just fine, thank you. Kyllä ollaan jatkuvasti itse asiassa ajavana ja aktiivisena osapuolena siinä, että tehdään yhteistyötä ja että pystytään kasvamaan yhdessä. Me ollaan 3 vuotta vanha firma ja olisi aika semmoista, tai sanoisin, että ei olisi mitään järkeä jotenkin nyt tuudittautua siihen, että sen takia, että meillä nyt eka 3 vuotta on mennyt ihan kivasti, niin seuraavat 60 vuotta menee samalla tavalla. Ja nyt oikeastaan määritetään sitä, että millä tavalla ala pelaa yhteen. Hyvänä esimerkkinä me oltiin viime kesänä Barcon Berliinissä
Ja me oltiin 2 muun suomalaisen alkoholituottajan kanssa samalla standilla. Eikä pelkästään niin, tai meillä oli oikeastaan jaettu osasto niin, että me jaettiin baaritiski. Eli siinä shakeria vasten oltiin. Ja nyt Taste Helsingissä siellä meille tarjottiin mahdollisuutta siihen, että me oltaisiin oltu niin kuin ainoa väkevä partneri, ja todettiin, että mieluummin tehdään niin, että meitä on nyt sitten tulossa 4 alkoholialan toimijaa, jotka jakaa sen baarin. Nimenomaan sen takia, että se pienet väkevien alkoholien tuottajat pääsisivät niin kuin yhdessä ikään kuin kansan tietoisuuteen. Eli siis laskelmieni mukaan melkein kaikki ne suomalaiset pienet alkoholin tuotteet siinä mukana. No onhan niitä vähän enemmän kuin 4. Ei kovin monta enemmän. Vielä. Eli siis vaikka somessa Tislamoin omistajat kautta työntekijät ehkä silloin tällöin vittuilevat toisilleen sillä, että saavat enemmän palkintoja kuin muut. Täällä on kuitenkin hyvä esprit de corps. Tämä on nimenomaan totta, ja toisaalta se on niin kuin hieno raja siinä, että tehdään yhteistyötä, mutta muistetaan sitten kuitenkin tavallaan kirittää toisia parempiin suorituksiin. Että sillä tavalla se homma menee oikeasti eteenpäin. Eli kilpailua se ei ole mitenkään sellaisella röyhkeällä kapitalistisella tasolla, vaan taiteellisella tasolla. No, sanoisin, että varmaan ehkä sopiva sekoitus molempia. Mitäs Kyrön nämä kaikki tuotteet, että Gini tuodaan ylpeästi suomalaisena tuotteena, mutta onko se oikeasti suomalainen tuote? Vai onko siinä vähän runsaasti muualtakin maalta tullutta esansseja? Esanssejahan sinänsä niin kuin sanan varsinaisessa merkityksessä ei ole lainkaan. Meillä on kaikki käytetty vilja on suomalaista. Se käy tuolla Rakveressä, eli Viron vanhimmassa tislaamossa tislataan semmoiseksi niin sanotusti pohjaruistisleeksi, jonka jälkeen se tulee meille. Siellä me käytetään 12 kuivayrttiä, 4 tuoreyrttiä, joista tehdään sitten napuja. Näistä kuivayrteistä kaikki, jotka on järkevä tuottaa Suomessa, tuotetaan Suomessa. Ja sitten sillä tavalla saadaan napu. Koskujen osalta Suomessa kasvaa aika vähän se esimerkiksi Amerikan valkotammea, joten tynnyrit tuodaan Espanjasta ja tammi taas tulee Jenkeistä. Eli näin. Mitä sitten niin Kyrön tulevaisuuteen kuuluu? Teiltä tulee tänä vuonna teidän viski. Onko muuta horisontilla? Meillähän on tällä hetkellä käynnissä Bitteri-projekti, jossa me ollaan kohtuullisen avoimia, eli haettiin 6 hengen yhteisö, joka kehittää sitten jollain tavalla uudenlaisen bitterin. Vielä en tiedä, tuleeko siitä enemmän niin kuin kampparihenkinen vai tuleeko siitä enemmän Jägermeister-henkinen vai mitä siitä tulee, koska tuotekehitys on kesken, mutta meillä tulee siis 1 henkilö Norjasta, sitten bittereitä muutenkin kehittävä baarimestari Ruotsista, 1 herrasmies Saksasta ja sitten 3 suomalaista. Ja mukana on muun muassa Finnviini, joka pystyy sitten esimerkiksi tekemään suomalaisista marjoista varsin mielenkiintoisia fermentaatteja. Eli siis kaikenlaista jännää on tulossa. Joo, ja ehkä viskipuolella se, mikä on jännittävintä tällä hetkellä, niin on se, että nyt ollaan tehty testejä tuolla riiherukiella, eli perinteinen etenkin Itä-Suomessa käytetty tapa kuivata ruisjyvä. Viedään riiheen, kuivataan niin, että kiukaan savu tulee sinne sisälle ja siihen tulee pieni semmoinen savun tuoksu. Ja se tulee nimenomaan niin perinteisellä kotimaisella menetelmällä, jota ei oikeastaan missään muualla käytetä. Niin mä uskon, että siitä voi tulla siinä 2020-2022 välillä niin ihan kova juttu. Eli savuruisviskiä. Se ei ole semmoinen niin kuin Aili-tyyppinen tässä Siemasen viskistä ja sitten ehkä hormista, vaan siinä on hieman, sanoisinko,
vähäeleisempi se savu, mutta kyllä. Eli siis teidän myötä saamme Egresin lisäksi toisen savupiskin Suomeen. Jännää. Näin tietääksemme. No niin. Näin haastattelun loppuun kysytään tällainen perinteinen kysymys. Mitäs herra tykkää juoda vapaa-ajalla? No, mikä se on se favorite? Kaikista tuotteista ginin puolella mä tykkään tuosta asuin jonkin aikaa tuolla San Franciscossa ja siellä Anchor Distillingin, joka on siis samassa yhteydessä kuin Anchor Brewery, joka on vähän isompi, mutta heillä on myös jonkin verran vähemmän tunnettu tislepuoli. Ja sieltä tulee aivan erinomaista Old Potrero-nimistä 100% ruisviskiä. Se on superhyvä. No niin. Eli ruisviski-innostus on siis varmaan tullut sieltä. Se on yksi näistä inspiraation lähteitä. No niin. No mutta tähän on hyvä pistää loppu, että Tiste Talibania ja Kirkas hetki kiittää. Ciao, seuraavaan kertaan. Rai rai.